pikku hetki. Joo, no niin okei. Miten se peli sillä lailla kääntyi? Näette, että teillä on kaikki vielä ekan puolen jälkeen ihan hyvin hanskassa, mutta... No niin kuin mä sanoin tuossa äsken meidän paikallisille, niin 2-0 ei mitään hätää. Ja peli ihan hallussa ja oikeastaan olisi ehkä vielä tehty 1-2 maalia lisääkin siihen, mutta sitten toka puolella se oli sitten ihan täys kaos. Me tiedettiin, että ne tulee varmaan niin aggressiivisemmin siihen alkuun ja siihen pitää varautua, mutta sitten pääsit ihan liian helposti ne eka 2-1 sitten rinnalle. Mutta sen jälkeen vielä saatiin 3-2 ja luultiin varmaan, että no, ainakin saadaan tästä loppujen lopuksi hyvä tulos, mutta sitten muutama henkkohtainen virhe ja sitten oli siinä. Joo, uskoko, että oli jotain semmoista, että on periaatteessa liikaa heittopussi vastassa, että otettiin vähän iisimmin? Me tiedettiin se, että niillä on oikeastaan viimeisiä mahiksia, niin jos haluaa vielä säilyttää sarjassa, niin tämä peli pitää voittaa. Me tiedettiin, tulee kovaa. Ja niin kuin tuossa alussa jääköpuolella nähtiin, niin me oltiin ihan hyvin mukana. Ei niillä oikeastaan mitään siitä. Mutta sitten tokalla jaksolla niin pääsette ne liian helposti ja liian paljon nyt tilaa ja sitten ne käytti sen hyvin. Aivan. Miten tuo sun oma maali? 2-3. Haluatko siitä sanoa vähän? No ei siis kulmasta purku ja sitten mä vaan toivoin, että mä osun palloa, että saa se eteenpäin. Ja sitten siinä tuli pakille vähän ikävä pumppu ja sitten se meni sen kautta sisään. Mutta siinä vaiheessa tuntui tietenkin hyvältä 3-2 mutta 4-3 hävittiin, niin ihan sama nyt. Aivan. No miten tästä eteenpäin? Vieläkö Eurooppaan uskotaan pääsee? No pakkaan siihen uskoa, että 9 pääsee varmaan, tai siis 8 pääsee vielä niihin playereihin, niin tietenkin tämä tappio on kova kolaus, mutta kyllä meillä on vielä 9 peliä jälleen, niin kyllä me lähdetään taistelemaan. Aivan. Jes, kiitos.